kuvausten tekeminen kotona on aina yhtä haastavaa. Mulla on itsellä pari semmoista omaa suosikkia, jotka mä pystyn nopeasti pyöräyttämään hiuksiin. Oli sitten kiire tai vaikkapa yllättävä juhliin lähtö. Ja tänään mä meinaan opettaa teille toisen niistä. Se on tämmönen siistetti sotkunen niskanuttura. Mä oon tehnyt vähän lainetta sauvakihartimella jo valmiiksi hiuksiin. Sen ei tarvi olla mitään napakkaa kiharaa, vaan ihan semmoinen pieni taivuttelu riittää. Tää on hyvin helppo niskanuttura. Mä tuun tekemään pohjalle solmun, selkeä tupeerausta ja sitten liitän pääliosan siihen päälle. Tosi nopea, helppo tekniikka, mutta aloitetaan sille, että harjataan tukka läpi. Siellä alkaa olla tuulenpesänuttura valmiina. Mun mielestä tämmöiset niskanutturat on kaikista hauskimpia silloin, kun ne ei ole liian tärkätyn näköisiä. Totta kai tämmöinen toimisi hyvin, kun tekisi oikein napakalla kiharalla muhkeen juhlavan espanjalaisnuttura, mutta tällä tavalla arkityylisenä niin sopii hyvin tämmöinen vähän sinne päin nuttura. Ja kun siellä on se solmu pohjalla, niin tämä nuttura ei ainakaan irtoa mihinkään. Ei edes rajimmassakaan menossa, vaikka valkoakin päässä. Hei, ihanaa toukokuuta, nähdään kesällä!